kansalaiset. Viime aikojen ja vuosikymmenten kehitys on tulossa tiensä päähän. Globalisaation ajaminen kuin käärmettä pyssyyn tulee kohtaamaan loppunsa. Valta on palautettava Brysselistä Suomen kansalle takaisin. Ja myös Suomen, Suomelle on annettava oma valuutta takaisin, eli markka. Tämä liekanarvo Brysseliin tai ketjut on katkaistava ja Suomen, Suomen on tultava toinen itsenäisyyspäivä, eli ero EU-sta kokonaan. Se on Suomen toinen itsenäisyyspäivä. Tämä eurokolhoosi, se ei aja tavallisen ihmisen asiaa, vaan ajaa ainoastaan niiden korkeapalkkaisten virkamiesten asiaa. Ja suuren rahan asiaa, mutta tavallinen ihminen ei sieltä saa yhtään mitään, muuta kuin näköisiä järjettömiä direktiivejä ja, ja mole, molella tapaa aiheuttavia hinnankorotuksia, muun mm. muassa nämä asumisen hinnat ja polttoaineen hinnat ja nämä kaikki. EU on tähän syyllinen, koska EU-määräykset, jotka ovat monesti ihan järjettömiä nostavat kustannustasoa. Tämä vallan palauttaminen takaisin edellyttää kuitenkin sitä, että Suomen eduskunnassa tapahtuisi vähän isompi siivous. Tämä ei onnistu näin, että kansa ajattelee jotain, vaan tarvitaan myös tekoja. Ja 40 prosenttia kallupeissa ei ilmaise kantaansa, mitä puolueita aikoo kannattaa, 60 prosenttia ilmoittaa, mitä he kannattavat ja tämä 40 prosenttia on se todellinen aikapomi, joka jyskyttää ja tämä voi jossain aiheessa tämä purkautuu tämä paine ja silloin nämä NATO-vinkujat ja EUn ylisteet kohtaavat sitten sen todellisuuden, sen reaaliajan, että missä mennään. Suomen Venäjän politiikasta sen verran, että tämä pakotepolitiikka, jonka EU on määrännyt, on aiheuttanut Suomelle valtavan laskun ja on hyvin vahinkollinen suomalaisille ja varsinkin itäsuomalaisille yrityksille ja ihmisille. Venäjän kanssa ei suomalaisten kannatta ruveta riitelemään. Siitä on mitään muuta kuin vahinkoa. mutta onneksi nyt tämä Trumpi tuli valtaan, niin se voi muuttaa tätä tilannetta, että eurooppalainen tilanne, tämä NATO-vouhutus vähän loppuisi. Ja tämä on semmoinen juttu, että jos NATO NATO-maita alkaa tulla ihan Venäjän nenän alle, niin se Venäjä ärsyyntyy siitä, kun näin, näin tehdään. Ja, ja, sitä ei pidä ärsyttää, tätä karhua missään nimessä. Jos karhu nukkuu, ne antaa karhun nukkua, mutta karhua ei pidä herättää. Koska niin, Euroopan mailla, niin jolle Amerikka suojele sitten Eurooppaa, niin siinä on vitsit vähissä, koska Euroopan mailla ei ole yksinkertaisesti riittävästi sotavoimia. Ja sitten ne on kaiken hemmotellulla hemmotelulla pilattu se, nämä sotilaatkin, että kun ollaan yöllä kotona lomilla ja noin poispäin, että se ei ole tottunut mihinkään mahdolliseen kriiseihin. En mä nyt halua maalaa pirua seinälle. Ei se, ei se Venäjä sieltä nyt ole kovin herkästi tulossa mihinkään. Mutta, mutta varaa on viisautta, eikä vahinko ennen sanotaan. Mutta Trumpin pol politiikka muuttaa koko Euroopan politiikan toiseksi, koska tämä hän on sanonut, että Euroopan maiden on, on, itse huolehdittava riittävästi puolustuksestaan. Ja, ja, tämä Trump suhtautuu tähän NATO, NATOon vähän ihkeästi. Että tämä palautti tämmöisen stupid ne maan pinnalle tämä Trumpi. Olen siitä tavattoman tyytyväinen, että, että Trumpi tuli valituksiin se pistää hiljaiset vedet liikkeelle ja sehän koko, Euro, koko Euroopassa tapahtuu lähi kuukausina ja vuosina suuria mullistuksia, ja jotka johtuvat siitä, että Amerikkaan tuli Trump presidentiksi. Muutos on välttämätöntä. Tämä nykymeno, mitä nyt Kaikenlaisella direktiivillä ihan järjettömyyksiin asti hoidetaan. Kaikki pikkuasiakin pitää käydä Brysselistä kysymässä. Ja tämä on se Brysseli, se on, se on uusi Kremli. Kun ennen, ennen kysyttiin Neuvostoliitolta, mitä saamme tehdä ja voimmeko että tämän, tämän henkilön asettaa ehdokkaaksi. Sitä käytiin kysymässä vieraalta valtiolta. Mutta tämä Brysseli on nyt sitten sen tilalle tullut. Suomi oli siis Neuvostoliiton romahtumisen jälkeen neljä vuotta semmoista, semmoista vapaata aikaa, mutta se oli kuin koira, joka oli neljä vuotta ilman isäntää ja sitten kovassa hädässä se etsi uuden isänen itsellä, itsellänsä, jonka nimi on Euroopan unioni, suluissa so, Euroopan perkele. Ja tätä orjuutusliittoa, sitä olemme saaneet maistaa sitten, että tämä, tämä ei, ei, ei ole se, mikä on kansalaisten toive, vaan tämä on, olisi pitänyt olla vain semmoinen löyhä valtioiden yhteistyöelin, eikä yrittää sitä viedä mihenkään. Tämmöiseen yhteiseen liittovaltiokehitykseen. Eipä muuta.